Mistä apua saa? Mä huudan sos. Sitä nyt tarvitaan, mä huudan sos. Olen niin onneton, eikö toivoa oo missään? Nyt olkoon määränpäänä ennen KY. Saan siellä seurautta ennen KY. Tapat poikia, on henki oikea. Siellä jokainen ystävystyy. Nyt olkoon määränpäänä ennen KY. Saan siellä seurautta ennen KY. On siellä tuttua ja kisajuttua. Siellä jokainen ystävystyy. Ja määränpäänä ennen KY. Saa siellä seurautta.